No niin, sitten aletaan vähän preppaamaan tätä vetolaitetta. Remonttia ja siistimistä varten. Eli nyt otetaan aika täältä mitta tohon. Mitä se näyttää? 110 milliä ja sitten toi akseli. Mikä on meillä täällä, niin sehän on 30 milliä. Ja siihen tulppa. Samaten sitten tänne. $58 milliä, niin näillä päästään sitten vähän suojaamaan sitä ettei mene tonne sisään sitten tässä rempatessa. Ja sitten tähän suunnitteluun, kun nämä on tämmöisiä erittäin yksinkertaisia kappaleita, niin mä käytän vanhaa kunnon 123D designia Autodeskilta, jota mä saan hyvin käyttää, ja sillä on kätevä tehdä tämmöisiä nopeasti tämmöisiä perusmuotoja. Tää on tuolta tommonen. Sen sädehän oli sitten se 65 milliä, 55 milliä. Laitetaan siihen vaikka vahvuutta sitten 7 milliä, noin, ja sitten tehdään siihen se reikä, joka oli 30 milliä. Eli säde 15 senttiä, noin, ja siirretään tuohon ja tuosta tehdään siihen reikä, eli tuo laippa olisi tossa, ja sitten se toinen kappale sitten, se oli 58 milliä se halkasia, eli 29, noin, tuo on ihan hyvä korkeus sille. Sittenhän se jonkunlainen sisäsyvennys sinne, se voisi olla vaikkapa sitten sanotaan nyt sitten vaikka tuon verran, ja tuo kun tosta siirretään tonne sisään vaikka 15 milliä ja tehdään tälle kanssa tämmönen noin, niin nyt meillä on siinä tommoset kivat tulpat. Ja mähän olisin teille näyttänyt sitten tästä suoraan tällä tavalla hienosti sen ruudulta tallennettuna tämän suunnitteluprosessin, mutta nyt joudutte tyymään videokuvaan, koska se nauhoitus nyt ei jostain syystä sitten toiminut. Eli nyt lähdetään sitten työntää sitä tuonne sliceri-softaan, jolla se sitten saadaan pukattua tonne 3D-tulostimeen nämä just valmistetut kappaleet, suunnitellut kappaleet täältä ladataan projekteista. Tässä tulostimessahan on toi tulostusalue 15 × 15 senttiä. Voi olla, että nämä ei yhtä aikaa mahu nämä mun kappaleet tähän, eikä mahukkaan, joten nyt täytyy tulostaa yksitellen. Mä aion käyttää tässä nyt PETG-muovia. Ja varmaan tarvii toi mun tulostin tuohon vähän lisää lämpötilaa, ja katsotaan täältä sitten
Tää on sen verran laaja kappale, että mä haluan tehdä siihen ton raftin, että se pysyy vähän paremmin tuossa heatpadissä kiinni. Infilliä laitetaan sinne 15 pinnaa, aikaa hyvää. Ehkä vois kokeilla 10, kun tää ei ole tämmönen mikään rakenteellinen osa. Tästä me heitetään se tonne vaan sliceen. Sitten täällä on meillä tulostin lämpenemässä. Mulla on itse asiassa täällä toi filamentin vaihto menossa. On toi ABS siellä ja nyt sitten vetäistään täältä siivouskomero systeemistä toi apsikela pois ja heitetään PETG:tä tilalle. Tää meikäläisen systeemi täällä on melko omalaatuinen, mutta tämä on ollut hyvin toimiva ja tulostin ei ole tuolla missään viemässä tilaa asuintiloissa varsinaisesti. Syöttö tulee täältä vähän sivusta. Näkyykö sieltä kamerasta mitään? Zoomia ulos ja täältähän se meidän filamentti sitten jo tuleekin. Tää on vielä tää erikoisuus tässä mun kaapissa, että hän saa täältä vedettyä sitten kokonaisuudessaan ulos ja syötettyä tuonne noin ja sitten vaan kuitetaan täältä, että ok, uusi filamentti on paikallaan ja lähdetään sitten kattoo, että milloin sieltä alkaa tulla sitä uutta filamenttia sitten. On vielä joku rämmäle sitä apsia ja huonosti tässä näkyy, mutta filamentin pää on tuolla tulossa nyt sinne extruderiin ja hetki vielä menee, kun se alkaa sitä sieltä truuttaamaan. Sieltä pitää hetken aikaa antaa sen tulla. Sieltä tulee sitä vanhaa apsia vielä ABS-muovia pois sitten ja kohta päästään sitten tulostamaan. Sieltä alkoi tulla. Tuo näyttää ainakin silmään katsottuna vielä ABS-ltä, vaikka se on saman muotoista, niin tää apsi on tällaista vähän ehkä mattapintaisempaa ja nyt alkas ehkä näyttää oikealta. Se on ok. Ja nyt lähdetään lataamaan toi tulostin sitten tänne tulostamaan, eli täältä vaan sitten lähetetään tonne täällä näkyy tulostin ja send. Se lähti sen failin sitten tonne lähettämään ja nyt meidän täytyy odottaa tässä sitten sen aikaa, että toi heatpadi lämpenee sillä aikaa tää ensin kalibroi itsensä tai siis katsoo noin endstopit, että se osaa ruveta sitä tulostetta sitten oikeaan kohtaan ja tällä sitten jatketaan. Aloitan tästä timelapsin tulemaan, niin näette sitten miten se tulostuu. No niin, nyt meillä on heatpadi 80 asteessa ja tulostus alkaa. Ja tästä lähdetään.
täällä on sitten tulppa paikallaan. Menee tähän tälle aika kevyesti, mutta sillä saa tuo hienosti hoidettua. Ja täällä on sitten tämä. Täällä on aika tiukka tohon akseliin, koska se oli tuostuksessa vähän pieni ja ehkä mittauskin pikkasen epätarkka, mutta näillä sitä taas sitten mennään näihin kuviin ja näihin juomiin.